Tervehdys jälleen kaikille. Tämänkertaisen videokäsittelyn aiheena on Sony Ericssonin PlayStation-puhelin eli Xperia Play. Kyseessä on tämän näköinen luuri, jonka keskeisiin ominaisuuksiin kuuluvat 4 tuuman kosketusnäyttö, 5 megapikselin kamera LED-salamalla varustettuna sekä gigahertsin suoritin 512 MB RAM-muisti. Ennen kuin hyppäämme tarkemmin laitteen ominaisuuksien ja rakenteen pariin, käytetään hetkinen puhelimen myyntipakkauksen tarkastelu. Mukana on nimittäin muutama varuste, joka on jokaisen älypuhelimen mukana tulee. En onnistunut löytämään netistä puhelimen myyntipakkauksen virallista sisältöä, mutta olettaisin, että tämä pakkaus sisältää kaiken, mitä kaupastakin ostettava puhelin. Kannattaa kuitenkin varmistaa tiedot puhelinta ostaessa. Eli ensimmäinen varuste, tai mielenkiintoinen varuste, joka aivan jokaisen puhelimen mukana tulee, on näytön suojakalvo. Hyvä lisä. Toinen on suojakotelo, jolla voi kätevästi kuljettaa puhelinta mukana ilman, että ylimääräisiä naarmuja laitteeseen kertyy. Näin. Muuten myyntipakkaus vastaakin aika lailla muiden älypuhelinten sisältöä, eli mukana on laturi, USB-johto sekä kuulokkeet ja tietenkin ohjekirjansa. Se myyntipakkauksesta nyt voimme loikata laitteen pariin. Xperia Playn muotoilu on miellyttävä ja se istuu hyvin käteen kiitos sulavien linjojensa. Puhelimen etupuolta koristava kosketusnäyttö on kooltaan 4 tuumaa ja se ylittää 854x480 pikselin tarkkuuteen. Ikävä kyllä LCD-näyttö yllä markkinoiden parhaimmistoon ja moitettavaa löytyy ainakin näytön vasteajasta. Tietyt väriyhdistelmät ja nopea liike aiheuttavat näytöllä selkeitä haamukuvia. Rakenteeltaan uutuus on muovinen, mutta siitäkin huolimatta kohtalaisen jämäkän tuntuinen. Turhia nitinöitä ja natinoita ei ollut testin aikana juurikaan havaittavissa. Liukukannen alta löytyvät pelinäppäimet tekevät pelaamisesta miellyttävää. Ne ovat mukavasti kohollaan, mutta ikävä kyllä niistä ei löydy taustavalaistusta, joka koskee myös näytön alta löytyviä fyysisiä painikkeita, joten pimeässä pelaaminen saattaa aiheuttaa aluksi hankaluuksia. Toki kun näppäimiin tottuu, niin tästä ei varmastikaan aiheudu ongelmia. Pelikokemusta täydentävät kunnolliset olkapainikkeet, jotka sopivat allekirjoittaneen käteen hyvin, mutta eivät kuitenkaan täydellisesti. Jos takakuoren irrottaminen aiheutti sydämen tykytyksiä Samsung Galaxy S2 kohdalla, niin on sama havaittavissa myös Xperia Playn kanssa, sillä takakuori on ohut ja tiukasti kiinni. Kuoren irrottamisen joutuu käyttämään voimaa ja välillä pelottaakin, että se menee halki. Takakorin alta löytyy luonnollisesti akku sekä SIM- ja muistikorttipaikat. Kooltaan Sony Ericssonin peliluuri on varsin maltillinen, kuten vertailu Nokia E7 osoittaa, josta löytyy niin ikään 4 tuuman kosketusnäyttö. Virallisilta mitoiltaan Xperia Play on 119 mm pitkä, 62 mm leveä ja 16 mm paksu. Se laitteen rakenteesta, joten loikataan ohjelmiston kimppuun. Puhelimesta löytyy siis Android 2.3 käyttöjärjestelmä, jonka päällä lepää muiden valmistajien tavoin yhtiön oma käyttöliittymä, joka antaa laitteelle persoonallisen ilmeen ja erottaa sen kilpailijoista. Xperia Playn käyttöliittymä ei tarjoa varsinaisesti mitään ainutlaatuista, mutta sen visuaaliset gigat eroavat selvästi kilpailijoista. Tässä nähdään esimerkiksi Timescape Widget, joka kokoaa tietoja yhteen eri sosiaalisista palveluista. Työpöytä koostuu kaikkia 5 eri näkymästä, ja käyttöliittymä tukee luonnollisesti monikosketusta, jota hyödynnetään sekä työpöydällä että myös monissa muissa kohteissa. Sony Ericsson toimittaa puhelimen mukana useita omia widget-minisovelluksia, jotka on rakennettu laitteen käyttöliittymään mukailleen. Kaiken kaikkiaan Xperia Playn käyttöliittymä osoittautuu varsin positiiviseksi kokemukseksi. Se on sulava ja näin ollen miellyttävä käyttää. Onkin hienoa huomata, että Sony Ericsson on vihdoin onnistunut rakentamaan Androidin päälle käyttöliittymän, joka on paitsi näyttävä, mutta myös sulava käyttää. Sony Ericssonin käyttöliittymä kuuluu keskeisenä osana Timescape-sovellus, joka kokoaa tietoja yhteen sosiaalisista palveluista. Se yhdistää käyttäjän halutessaan Twitter- ja Facebook-päivitykset tekstiviestien kanssa yhteen selkeään näkymään. Jos yhdistetty näkymä tuntuu kuitenkin liian sekavalta, voi eri lähteitä tarkastella yksitellen. Tällöin esimerkiksi tekstiviestit näkyvät omassa näkymässään, kuin myös Twitter- ja Facebook-päivitykset.
Timescape-sovelluksella onnistuu myös omien tilapäivitysten lähettäminen Twitteriin ja Facebookiin vaikka yhtä aikaa. Timescapein ohella toinen mukana toimitettava yksinoikeussovellus on Sony Ericssonin Track ID-palvelu. Kaikessa yksinkertaisuudessaan se mahdollistaa musiikkikappaleiden tunnistamisen. Sovelluksesta on hyötyä siis esimerkiksi silloin, kun radiosta kuulee kappaleen, joka miellyttää itseä, mutta sen nimi on ehtinyt mennä ohi korvien. Track ID paljastaa käyttäjälle kappaleen tiedot tallentamalla siitä pienen pätkän. Tokikaan palvelu ei kaikkia maailman musiikkikappaleita tunnista, mutta pikaisen testauksen perusteella se toimii hyvin. Galleria-sovelluksen Sony Ericsson on pitänyt vakiona ilman muokkauksia. Se on käyttöliittymältään siis tuttu muista Android-puhelimista. Sovellus lähettelee kuvat näyttävästi sekä toimii pysty- ja maakatasossa. Keskeisessä osassa on tietenkin monikosketus, eli nipistys-zoomaus toimii tässäkin sovelluksessa. Kaiken kaikkiaan zoomailu ja kuvien vaihtelu toimii mukavan jouhevasti ilman ylimääräistä nykimistä. Kuvien lisäksi sovellus osaa toistaa puhelimilla tallennetut videot, joten yhdestä paikasta päästään käsiksi kaikkeen kameralla kuvattuun materiaaliin. Pelipuhelimen verkkoslaimesta ei löydy juurikaan mitään ihmeellisyyksiä. Selain tukee monikosketusta ja on yleisesti ottaen varsin sulava käyttöä. Ehkä aina Galaxy S2 tasolle ei kuitenkaan päästä, mutta tämä ei liene yllätys, sillä eihän tehotkaan ole Gorillas-valmistajan uutuusluurin tasolla. Joka tapauksessa käyttökokemus on nykyaikaisella tasolla. Eivätkä edes flash-videot saa selainta suuremmin hidastelemaan, kuten pian nähdään. Selain renderöi sivustot ongelmitta, kuten olettaa saattaakin. Vaativimmatkin sivut, jotka siis sekoittuvat yhteen muun muassa JavaScriptia ja Flashia, toistuvat selaimella hyvin sekä toimivat varsin jouhevasti. Näin ollen sivustojen rullaus ja zoomailu hoituvat mallikkaasti. Selaimen luonnollisena osana kuuluvat tietenkin välilehdet sekä kirjan merkit. Sony Ericsson ei ole lähtenyt muokkaamaan välilehtinäkymää visuaalisempaan suuntaan, vaan tarjolla on selkeä lista, josta nähdään avoinna olevat sivustot. Kirjanmerkkinäkymä on niin ikään pidetty vakiona, joten siellä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten Sony Ericsson Xperia Playn peliominaisuuksien kimppuun. Allekirjoittanut ilmastui kahdesta puhelimen mukana toimitettuista pelistä, joista ensimmäinen on tässä esittelyssä nähtävä Crash Bandicoot. Se tarjoaa mukavan nostalgiatripin, sillä kyseessä on alkujaan PlayStation 1:lle suunniteltu tasoloikkapeli. Peli toimii Sony Ericssonin luurilla mainiosti ja kiitos tästä kuuluu pitkälti erillisille pelinäppäimille. Henkilökohtaisesti en ole yleensä jaksanut pelata kosketusnäyttöluureilla tasoloikkapeliä, sillä koska ohjaus on tapahtunut näytöltä, sormet ovat peittäneet osan näkyvyydestä. Näin ei käy kuitenkaan Xperia Playn kanssa, vaan näyttö jää kokonaan katselua varten. Vanha klassikkopeli pyörähtää japanilaisen ruotsalaisen matkapuhelin valmistajan peliluurilla hyvin. Ruudun päivitys pysyi useiden pelisessioiden aikana jatkuvasti hyvänä, eikä nykimisiä tai muita hidasteluita ollut havaittavissa. Toinen viihdyttävä peli oli Bruce Lee Dragon Warrior, joka siis toimitetaan laitteen mukaan. Se on melkoisen klassinen 3D-taistelupeli, ja olisikin hauskaa nähdä, jos Sony toisi jossain vaiheessa klassisen Tekken-pelin Xperia Playlle. Bruce Lee Dragon Warrior sisältää perinteisen arcade-moodin lisäksi myös story-moodin, jossa seurataan kehittyvän taistelijan tarinaa. Pelin 3D-grafiikka on näyttävä ja sitä katselee erittäin mielellään. Ruudun päivitys pysyy tämänkin pelin kohdalla hyvänä. Bruce Lee ja Crash Bandicoot lisäksi Xperia Play tarjoaa vakiovarusteena muun muassa FIFA 2010, The Sims 3 ja Tetris-pelit. Luvassa on siis mukavasti pelattava. Pelejä luurille voidaan hakea tutusti Android Market-sovelluskaupasta, mutta valmistajat toimittaa mukana parikin sovellusta, jotka kokoavat yhteen laitteelle suunnattuja pelejä. Ensimmäinen näistä on PlayStation Pocket, joka näyttäisi tässä vaiheessa kokoavan muutamia klassikkopelejä. Pelinimikettä klikkaamalla sovellus ohjaa Android Market-kauppaan. Klassikkopelien hinnat näyttäisivät pyörimään tässä vaiheessa 4,5 euron tuntumassa.
PlayStation-paketin lisäksi mukana on Xperia Play-applikaatio, joka tarjoaa kattavan listauksen laitteille optimoituja pelejä. Tarjolla on paljon suurten pelitalojen tunnettuja nimikkeitä. PlayStation Pocketin tavoin pelien ostaminen hoidetaan Android Marketista. Sitten on tullut yhteenvedon aika. Yleisvaikutelmana Sony Ericsson Xperia Play jätti positiivisen vaikutelman itsestä. Pitkästä aikaa Sony Ericssonilta on tullut luuri, jonka itsekin voisin ostaa. Muut uuden sukupolven Android-luurit lienee samaa tasoa, joten yhtiöllä onkin yllättävän vahva tuoteportfolio käsissä. Jostain syystä uutuudet eivät kuitenkaan ole löytäneet asiakkaita. Xperia Playta voi joka tapauksessa suositella lämpimästi käyttäjälle, joka haluaa pelata puhelimellaan muitakin kuin Angry Birdsin kaltaisia pelejä. Erillisten pelinäppäimien ansiosta se soveltuu loistavasti niin sanottujen konsolipelien pelaamiseen. Peliominaisuuksien lisäksi se on kuitenkin täysverinen älypuhelin, eikä mikään huono sellainen. Käyttöliittymä on sulava käyttää, sekä Android tarjoaa alustana laajan sovellusvalikon. Peliluurin suurin heikkous löytyy näytöstä, joka ei ole aivan nykystandardien mukainen. Kuten jo mainitsin, niin vasta-ajassa on selvästi parantamisen varaa, eikä näytön ulkonäkyvyyttäkään voi kehua. Kirkkaassa auringonpaisteessa värit vääristyvät pahemman kerran, sekä näkyvyys on erittäin heikko. Todella harmillista, että Sony Ericsson on päätynyt näinkin heikkoon näyttöön peliluurin kohdalla. Yhtiön muista uuden sukupolven Android-luureistahan löytyy Sonyn Bravia Engine-teknologiaan perustuva kosketusnäyttö, jota on ainakin useissa lähteissä kehuttu hyväksi. Se olisi varmasti osoittautunut Xperia Playnkin kohdalla nykyistä ratkaisua huomattavasti paremmaksi. Sellainen oli tämänkertainen videokatsaus. Nähdään jälleen ensi kerralla.